Varoitus, että
Marko Mestro ja meidän kuuden teemaan ja numero
tuntia näin Amsterdamissa on. Ja tosi tosi tuolla. Videolla on No.
Thank you.
muija. Karhu reitingen ja siellä sitten teemua olen. Ei. Sinne mentäoja ja Eetu kautta lähdetään.
Ja taas hetken aikaa odotellaan ja nyt kun viiva on järjestetty ja keräilyyn, sinne otetaan keräilyyn. Kertonut, että sinne ulos ei pidä ajaa. Ei.
sitten neljäntenä Teemu Koivisto ja siinä oli yritystä, ei voi muuta sanoa. Kyllä nyt tuossa erässä meni peltiä vähän mutkalla ainakin siellä. Kiertää Superokin semifinaaleihin. Vielä ei kohdattu sitten Erin kanssa, mutta tämä ensin noustaan 10 senttiä ylös ja sitten lähdetään.
finaalin lopussa. Sitten
sitten kaikki muut tuli hyssyn kyssyn siinä perässä.
mikä meni. Nimittäin oliko Janne Mäkelä silmi. Ja Vuokio mukaan päivänä. Ja siellä palopaikalla. Sitten pörssi kakkonen tuntio ja kolhireisin jättä ja nyt mennään ja... Nyt on... Noin ja siinä on ja sitten ei sitten jätti tämä laajentunut. Siinä oli nyt sitten ohjelmaa enemmän ja vähemmän. Ja nyt selvitään sitten tätä. Siellä kaatoi myös Antti Metsäoja. Keutettu tuohon erään, mutta eipä näytä auto kovin hyvältä. Ja nyt on öljyä ja on kaikkia radalla. Ja Timi ykkös paikalle, Lindström kakkonen, Toni Heinonen. Thank you.
kolmas Jani Sysiaho ja neljäs Eetu. Ja Vespan Krokkilalle ja Ardaniro. Kiitoksia teille.